Helsingin edustalla sijaitsevat Vallisaari ja Kuninkaansaari ovat palvelleet satoja vuosia sotilaslinnakkeina. Metsähallituksen luontopalvelut avaa suljetut saaret yleisökäyttöön keväällä 2016. Venematkan päässä pääkaupungin ytimestä odottaa ainutlaatuinen luonto- ja historiakohde. Saarten elämää vilisevä lajirunsaus turvataan myös jatkossa yhdessä saarten käyttäjien kanssa. Metsähallituksen luontopalveluiden kansallispuistot on kaikille avoimia luontokohteita, joissa luonnon terveys- ja hyvinvointivaikutukset pyritään tuomaan mahdollisimman monen ulottuville. Ja näin me tullaan toimimaan myös Vallisaaressa. Eli tästä ei tule mitään pienen piirin temmellyskenttää, vaan tämä on kaikille avoin luontokohde. Vaikka meidän tavoitteena on avata Vallisaari mahdollisimman monelle, niin tämä on silti kohde, jossa täytyy ajatella retkeilyä myös tiettyjen rajoitusten kautta. Eli jos mietitään, että haluaa vaikka istua tulilla ja telttailla, niin sitten me suositellaan kyllä meidän kansallispuistoja. Et Vallisaaresta noin aluksi tulee ainakin enemmän päiväkäyntikohde. Saarta ei tosiaan avata kerralla kokonaan, eli silloin 16 alusta kun aukastaan, niin aukastaan tämä perusreitti ja siihen liittyen niin kun sen tuntumassa oleva rakennuksiin ja muihin, niin pääsee ainakin päätäpäin sitten tutustua ja osa avataan, mutta ainakin tuo eteläkärki tulee olemaan sellainen, jonka porukkaa ei tulla päästämään, koska siellä on useita rakennuksia, jotka on sortuman riskin alla ja siellä ei ole tällä hetkellä niissä ovia ja sinne periaatteessa on mahdollista mennä sisään ja se voi tulla milloin hyvänsä niskaan ja niitä ei pystytä lähteä niin kuin ihan noin vaan pikkuaitaamisella hoitamaan, vaan ne pitäisi periaatteessa hoitaa ne rakennukset ensin kuntoon ja sitten vasta päästää porukat sinne. Siinä voi mennä vuosia ennen kuin saadaan niin kuin semmoiseen ojennukseen. Tämä on vähän semmoinen näytön paikka itsellekin, että haluaa laittaa semmoiseen kondikseen, että ne voi tosiaan ihmisiä päästä ja sitten olla ylpeä siitä, että on täällä tehnyt näitä rakenteita ja hieno paikkahan tämä ja tästä kyllä tulee tosi hieno, kun tämä saadaan niin kuin hoidon piiriin vielä. Että. Saaren arvokkuus luontokohteena perustuu siihen, että on hirvittävän vaihteleva ja monimuotoinen mikroilmastoltaan. Eli meillä on näitä korkeita kalliomännyköitä ja sitten toisaalta reheviä lehtoalueita ja luhta-alueita. Ja samoin sitten vielä nämä ihmisten muokkaamat pahteiset linnoitusniitty- ja ketoalueet. Ja ne pitää hirveän monimuotoista lajimäärää täällä yllä. Niin että esimerkiksi kun Helsingin alueen saaria arvioitiin tällaisella biodiversiteettimittarilla, niin Vallisaari sijoittui kirkkaasti ykköseksi. Ja se johtuu nimenomaan siitä, että täällä on hirveän pienellä alueella suuri määrä lajeja. Ja sitten osa niistä on vielä harvinaisia ja uhanalaisia. Nämä luonnonhoitotoimenpiteet Vallisaaressa keskittyy hirvittävän pienelle alueelle. Eli me toimitaan suunnilleen parin kolmen hehtaarin alueella näissä raivauksissa ja niitoissa. Ja tämä saari, kun on lähes 77 hehtaarin kokoinen, niin suurin osa saaresta tullaan jättämään täydellisesti luonnontilaan. Ja meidän pyrkimyksenä on myös luonnon kannalta saada rajoitettua ihmisten kulkua niin, että tämä saari, joka on ollut suljettuna ja saanut kehittyä rauhassa, niin saa jatkaa sitä samaa luonnontilasta olemistaan. Se on mun mielestä hienointa se, että miten joka kerta, kun tänne tulee uusien ihmisten kanssa, niin saa palata siihen omaan ensikokemukseensa, kun oli täällä. Et se on joka kerta yhtä yllättävää, että meillä on Helsingissä näin monimuotoinen ja kasvillisuudeltaan näin rehevä saari, joka on täysin poikkeuksellinen näiden Helsingin saarten joukossa. Meri, saaristo, luonto ja toisaalta myös kaupungin ja Helsingin läheisyys on parasta minulle Vallisaaressa. Eli se, että mä voin kauppatorilta ihan parissa kymmenessä minuutissa tulla tänne ja nauttia tästä aivan uskomattomasta luonnosta ja kulttuuriympäristöstä, niin se on saaressa parasta.